No niin, tässä on sitten yhden saunan tarina ja käydään sitten katsoa, että minkälainen sauna tuolla on. Eli olemme nyt tällä hetkellä sitten Sallan Naruskassa ja tää on sitten Tuntsapupin sauna. Ja sitten siihen kuuluu tämmönen kota. Ja sitten siinä on Tuntsapupi. Sauna on ihan normaalisti vuokrattavista, eli kun soittaa Tuntsapupin puhelinnumeroon, niin sieltä pystyy sitten varaan sauna-aikaa ja sopia sitten tänne hinnan. No nyt sitten tämmönen kota. Käydään kattoon, onko siinä, päästäänkö tänne sisälle. Ai, täällä onkin hienot tilat tehty. Täällä sitä kyllä kelpaa paistaa makkaraa. Ja sitten kun katsellaan tästä pihalle, niin tämmöiset on näkymät. Aika hieno kyllä. Eli tämmöinen tähän kuuluu. Tässä katsoo, minkälainen sauna täältä löytyy. Täällä on tämmöinen lämmin eteinen. Ja sitten täällä on näköjään on riittävät pesutilat ja meitä varten täällä on kyllä vähän tarpeeksi vettä. Ja siinä on näköjään pataja. Jaha, tässä on sauna, eli siinä on kiuas. Tuolla on tommoset pikkulauteet ja tossa olisi toiset lauteet. Mutta täällä hehkuu kiuas lämpösenä, niin taidamme lähteä saunaan ja katsotaan kuinka hyvät löydyt täältä tulee. Okei, täällä on vielä sitten, tänne on tehty tämmönen terassi, eli tuohon saadaan vielä sitten näköjään tommoset verhot, ettei tuu tuulia. Sitten tuohon on laitettu tommoset verkot ja täällä on näköjään ihan hienot tilat tehty. Eli täällä saa nyt sitten nauttia virvokkeita. Nyt on sitten ensimmäiset löylyt otettu ja täytyy sanoa, että tää on yksi parhaista saunoista, missä ikinä on käynyt saunomassa. Ja tää on siis tunnelmaltaan erittäin hieno. Eli tää on nyt oikein semmonen vähän niinku erämaa sauna ja täällä saa sitten kovat löylyt, mutta täällä jaksaa olla. Tänne on tehty ne erittäin hyvää ilmanvaihtoa ja tänne saa sitten valonkin. Ja sitten tuollakin on vielä poistoreppänä. Eli tää on semmonen sauna, niin täällä jaksaa saunoa, että kuka tätä sitten varaakin itsellensä, niin vähintään 2 tuntia löylyaikaa. Se 2 tuntia menee tässä saunassa kyllä ja tuossa terassilla, niin se menee kyllä joutuisasti. Ripet Films ainakin suosittelee tätä saunaa. Tässä on sitten näkymää terassilta, eli muutama tunturi tästä näkyy. Tällä kohtaa niin tuossa joessa nyt ei kova virtaus ollut, eli kun tuosta nyt kahlattiin semmoinen 15 metriä, niin siinä oli jonkun vajaa 1,5 metriä oli syvyyttä ja virtausta sinne ei ainakaan tolla kohtaa tuntunut. Ja tuolla nyt vähän kauempana on vähän enemmän virtausta ja onhan täällä hienot erämaa näkymät.
tässä on nyt sitten näkymää vielä täältä rannasta päin. Ja tosiaan kota on tuossa hyvinkin lähellä tätä jokea. Ja kuten kuvasta näkyy, niin täällähän tehdään pientä pintaremonttia. Ja mutta se ei nyt meitä saunoja haitannut. Täytyy tulla ensi kesänä tänne uudestaan ja että minkälaisessa ne tänne on sitten saanut. Tää oli kyllä hieno kokemus ja sanotaan nyt näin, että 5/5, niin 5 pistettä. Yksi parhaimmista saunasta, missä ollaan käyty. Ripet Films päättää näihin Naruskajoen näkymiin ja kiitos Tuntsapupin henkilökunnalle, että ne lämmitti hienon saunan ja kuumaa oli. Ja tämä oli erittäin hieno kokemus, että ne, jos on tänne päin kulkua tai haluatte vaan lähteä hyvin saunomaan, niin tänne kannattaa tulla. Ei muuta kuin hei, pysykää kanavalla ja Ripet Films kiittää ja katsotaan sitten, mistä löytyy seuraava saunavideo. Suomihan on täynnä saunoja, niin kyllä jostain vielä yksi, taas joku sauna löytyy. Ei muuta kuin morjes!